Tervetuloa Prozoneen. Tervetuloa Prozoneen. Tervetuloa Prozoneen. Tervetuloa Prozoneen. Prozone on ylivoimainen ohituskaista kehityksellesi. Selkeitä steppejä kehitykseesi. Valitse ohituskaista, valitse Prozone. Jaha. Täällä ei nappulat toimi. Hyvin lähti taas. Mutta hei, mahtavaa lauantai-iltaa. Tervetuloa Pappaliikan Counter-Strikein pariin. Ja nyt toimii nappulatkin, niin ei muuta kuin ruvetaan nauttimaan illasta. Meillä on mahtava lauantaila huuma. Tänään minä olen Kyyperi ja tänään estraadilla on sieltä isoimmasta divarista numerosta 20 Kuntonolla ja Osmotar. Ja ei ennakoiden välttämättä se jännin matsi, mutta pitkään oli tämän päivän ainoa matsi, kun totta kai lauantai-iltana ei ihmisillä ole mitään muuta tekemistä 8-10, kun katsoo CS, niin pakkohan meidän on teille tarjota. Mutta on meillä tässä melkoisen herkullinen tilanne. Tässä on divari 20. Tässä nähdään, että siellä pudotuspelin tuntumassa, niin siellä on mahdottomat mähinät. Siellä on SD, Kultti, Hero, Röntgen ja Kuntonolla kamppailemassa noista viimeisistä pudotuspelipaikoista, ja niillä menee ihanasti ristiin nuo ottelut. Eli siellä muun muassa huomenna pelaa Kultti ja Hero vastakkain, ja sitten vielä SD:llä on näitä joukkueita vastaan, ja joku sieltä jää pihalle, joku ei jää. Ja toisaalta Osmotar yhden pisteen päässä sarjakärjestä, siellä on top 3 12-11 pisteessä, niin käsikirjoitus on aivan selvä. Osmotar tavoittelee runkosarjavoittoa Kuntonolla. Sanoisin, että ei ihan pakko voitto tänään, mutta jos tänään ei voita tai saa mappiakaan, niin menee pudotuspeleihin pääseminen tosi haastavaksi. Nimittäin siellä pelaa noin ainakin SD, Kultti ja Hero ristiin rastiin, eli joku sieltä niitä pisteitä tulee saamaan. Toki Kuntonolla tämän jälkeen vielä 2 ottelua, eli 6 pisteeseen, anteeksi 8 pisteeseen saattavat jopa nousta, jos voittavat sitten kaikki loput ottelunsa. Riittääkö se pudotuspeli, se on eri asia. Mutta jos Kuntonolla tänään yhdenkin kartan pystyy voittamaan, niin on heille äärettömän arvokas piste. Ja totta kai 2 karttavoitolla niin pääsee sitten voitolla yöhön nauttimaan lauantaina huumasta. Jos katsotaan joukkueita, niin Kuntonolla on mahdottoman iso rosteri tästä äkkiseltään, kun sormilla ihan itse lasken, niin 10 pelaajaa löytyy. Osa pelannut enemmän, osa vähemmän. Ja luonnollisesti meidän analytiikkaosastohan katsoo vaan kooderatingia. Ja kyllähän Vogli on 1.61 koodella, niin on se kova. Ja en tiedä, onko tänään rosterissa, se nähdään tuossa 5 minuutin päästä. Jos on, niin isot on saappaat, millä pitää sitten tänään kävellä, ja reppuun pitää aivan varmasti mahtua porukkaa. Osmotar on kova jengi. T1 on itse asiassa ristitty pari kautta sitten Anopiksi, eli jos tuossa ohimennen puhun Anopista, niin se on sitten T1. Ja tarinahan meni niin, että striimasin peliä, missä oli Osmotar vastaan sitten X-korporaation joukkue, ja siinä T1 sitten vertikon rampilla, niin tappo kaikki, niin tulin tokaseeksi, että T1 on vähän joku Anoppi, että ihan jees, mutta kuitenkin vähän ikävä, ja siitä se jäi, että olen häntä kutsunut Anopiksi. En tiedä, tykkääkö hän itse, mutta ei ole yhtään virallista valitusta tullut, niin Anoppina mennään. Toki joukkue tähtipelaaja, KD1.42, mutta tästä kun ruvetaan katsoa porukkaa, niin Antsaseen aikuliin, Drovsardia, Heviä, Firekkiä, kaikki päälle yhden, ja Leevileipuri asennusmielokki siellä, niin on tasainen nippu. Viime kaudellahan Osmotar pelasi divarissa 19, ja pääsivät pudotuspeleihin, josta sitten tippuvat ensimmäisellä kierroksella, ja tästä palkintona niin pääsivät sitten pykälään isompaan divariin. Kuntonolla pelastessa samassa 20 viime vuonna päätyvät siellä 9. Eivät päässeet aivan pudotuspeleihin, tässä sitä ei ole, mutta
katsotaan tuosta nopeasti, kun nähdään, niin yhden pisteen päähän jäivät. Ja nyt on tietysti sitten, tietysti mieli sanoa, että on karmea kohtalo, jos tällä kaudella jäivät taas yhden pisteen päähän, mutta kilpaurheilussa tarvitaan voittajia, tarvitaan häviäjiä, tarvitaan pudotuspeleihin pääsijöitä, tarvitaan sieltä putoavia, paitsi tietysti jääkiekkoliigassa, jossa kaikki pääsee jonkinlaisiin pudotuspeleihin. Oliko siellä yksi vai kaksi joukkuetta, jotka ei pääse mihinkään? Kaikki muut 25 jengiä pääsee pelaamaan jatkopelejä ja sitten ne pärjää sillä, että no niin, ette ole riittävän hyviä, ettekä riittävän huonoja, niin lähtekää sitten menemään. Pieni hetki meillä menee, niin tuossa ruvetaan lainappeja pistää kasaan ja nimenomaan kunto nolla, kun sieltä 10 pelaajaa löytyy, niin jännä nähdä, kuka siellä on servulla, jos tämä ottelu tästä lähtee. Nyt tästä vähän niin kuin sivusilmällä katselen tuonne lompuun, että siellä ei tapannut mitään. Pitääköhän tämä päivittää? Noniin, vähän kun pulpeis päivittelemään asioita, niin lainappeja pistetään. Pelaajan tilastun kattoon, niin kuntonolla kapteeni J. Hattara on, en tiedä mikä kapteeni on, mutta KD-ratin on 0,69. Ja ei ole jokaisessa pelissä mahtunut edes kentälle asti. Jännä nähdä, onko tänään rosterissa. Ja täältä Osmottareltakin rupeaa rosteri asentumaan, näyttää siltä, että Hevin aikuli Firekki, Antsa ja Drovsardi. Nyt tarvii toki aina muistuttaa, että jos pelaajat pelaatte peliä, niin muistakaahan poistua Twitchistä, myös chatista, ennen kuin se peli alkaa. Eli ennen kuin menette serverille, niin muistakaa sammuttaa myös Twitchin chatti, että ei tule sitten tosi ikäviä jälkipelejä, kun se säännöissä on kielletty, että siellä chatissakaan ei saa pyöriä. Hetken päästä noin. Nyt sieltä tulee kuntonolla. Kyllä J. Hattara tänään pääsee servulle. Onko se salainen ase vai muuten vaan salainen? J. Hattara. Mikä romp 85? Tekin mieli sanoa romppa. Ehkä minä sanon. J. Hattara, romppa, Vogli, Jans ja kultakello. Eli kyllä siellä Vogli on ja kultakellokin on siellä 1.08. Ja J. Hattara, Jans on tänään ennakoissa rouhia osastoa, on siellä keskinäisessä pistepörssissä, niin aikaisen alhaalla. Mutta kun ruvetaan tosipelejä pelaamaan, niin tarvitaan nelosketjun rouhijoita näin jääkiekkotermein. Eli jonkun pitää ruveta vääntämään ja kairaamaan ja tekemään sitä työtä, millä ei sitten tilastoihin pääse. Kysykää vaikka Falconsilta, että ei viidellä staralla välttämättä hirveän pitkälle mene. Mäppejä ruvetaan pannimaan vielä jonain päivänä, kun luoja sen suo, niin saamme tähän hienot grafiikat suuren maailman tapaan. Ja ei ole meistä riippuva syy. Odotamme innolla, milloin me saamme, niin tässä mennään tälle vanhanaikaisesti. Ei ihan teksti-TVn perusteella, mutta vanhan näköradion kautta, että kohta minä kerron. Sen verran voi paljastaa, että Dustia tai Anubista ei pelata, eli tämä meikäläisen uimaalas tässä takana, niin se jää rauhaan tänään. Kukaan ei tule sotkemaan meikäläisen takapihaa ja uimaa. Nyt kamerakin meni sekaisin. Ei myöskään Mirre eikä Infernoa. Eli Nuke, Vertigo, Ancient on se trio, mistä lähdetään miettimään, että mitä mappeja tänään pelataan. Ja tämä on se hetki, kun osa siellä hurraa pistää hurrausemoteja chattiin ja osa potkii männynkäpyjä, että miksi aina pelataan huonoja mappeja. Kohta se nähdään. Mennäänkö teollisuus duona, Nuke Vertikona vai päästäänkö Ansetin raunioiden kanssa mukaan tänne pelimaailmaan? Se, itse asiassa tänään ensimmäisen kerran avasin CS:n sen jälkeen, kun tuli se uusi päivitys. Ja täytyy sanoa, että jos oikein on ymmärtänyt, se aseeseen saa jotain kiluttimia ilmeisesti roikkumaan. Niin en tiedä. Jos näin on, niin mahtaakohan olla jo tässä pelissä jollain siinä jotain hilavitkutinta. Kyllä Ancient Vertikona mennään. Kuntonolla pikkaa Ancientin. Ja Osmotar tykkää Vertikon rakennustyömaasta. Eli Ancient Vertikon on meidän tupla.
ei muuta kuin viimeiset hetket käydä täydentämässä sitä edessä olevaa ruoka- ja juomatarjontaa. Pari minuutin breikki, konehuone poljetaan käyntiin ja sitten lähdetään menemään tuonne Ansientin maailmaan. Hetken päästä jatketaan. Ai että mitä strösseliä meillä on. Ja täällähän toki mitäs muuta sitten Divarin 20 pelaajat tekis lauantai-iltana.
kun ottais Hard Sporttia tulis kattelemaan, nimittäin siellä on aika monta joukkuetta, jotka tavallaan toivoo, että Osmotar veisi 2-0 tänään. Siellä on ST Teemin X-Punt, Herofi ja 36 Röntgen, jotka kaikki taistelee sitten ton Kuntonolla kanssa noista viimeisistä pudotuspelin paikoista. Toki siellä myös Kasettilevis. No en tiedä, vaikka teoriassa edes pudota, pitää kyllä mennä tosi ristiin rastiin, mutta siellä on 5 joukkuetta, joista 3 pääsee ja 2 ei. Ja kyllä Kuntonolla on se, jolla on isommat paineet. Mutta mä sanoisin näin, että jotkut irvileivät sanoivat, että tää on mutadivari. Tämähän on isoin numero, eli se isoin divari. Anonpilta Terttä, ei muuta kuin takaisin vaan. Tämähän on se isoin divari, niin täällä sattuu ihmeellisiä asioita. Eli nyt jos joku on just kattonut vaikka Elisa Open, niin noita pudotuspelejä tulee tänne kattoa nyt pappaliikain huippukynäriä näkee, niin täällä saattaa tapahtua. Välillä tulee ilmiömäisiä suorituksia ja sit välillä sattuu tosi ihmeellisiä asioita. Eli perus divariurheilua. Se on kuin suklaan rasia, mistä ei tiedä yhtään mitä siellä sisällä on. Onko se jo puoliksi syöty vai ei. Ja se joku pistää vielä lauantai-ilta. Ja sen verran nyt pappaliikan jäseniä ja pelaajia tunnen, että kaikki ei välttämättä suhtaudu tähän huippu-urheilijamaisesti. Eli ei ole tankattu ja valmistauduttu aamusta asti, venytelty, käyty lenkkillä, hoidettu pääkoppa kuntoon. Osalla se on se pakaste pizza ja muutama olut siihen kylkeen. Niin nämä lauantailla pelit aina semmosia, että ei tiedä yhtään mitä tulee. Niin vaikka ennakkoa näyttää siltä, että Osmotar tässä on suosikki, niin katsotaanhan nyt rauhassa mitä tässä tapahtuu. On tää siinä mielessä Suomi Open, että pappaliikahan on suomalaisille avoin, kunhan on 30 vuotta. Tai itse asiassa se joku jäsenet sisään liittyy kukaan vaan, mutta pelaamaan pääsee mua 30. Mites muuten, onkohan täällä asiantuntijoita? Niin miten ulkomaalainen pystyy osallistumaan pappaliikkaan? Saako osallistua? Suomi Sportti tarvii ID, mutta saakohan sitä ulkomaalaiset? Ihan kaverin puolesta kyselee, jos ruvetaan ensi kaudeksi miettimään vahvistuksia, että voidaanko lähteä vähän merta edemmäs kalaa niin sanotusti. Mietin, että se Sportti-ideähän, niin saako sitä ulkomaalaiset vai ei? Siis saa, jos on nettipankkitunnukset. Kai en mä halua. No pakkohan ne on saada ulkomaalaiset. Noni, pistäs proulu nyt ylös siihen notepädiin, että ruvetaan vähän kysellä, että tuolta HLTV:stä voidaan katsoa, milloin vapautuu pelaajia, niin ruvetaan pistää sähköpostia. Voi olla, että vähän joudutaan vetämään mutkia suoraksi siinä kirjeessä. Vähän joudutaan ehkä totuutta hieman niin sanotusti pendaamaan, mutta ei anneta se häiritä. Ja täällähän lähdetään sitten veitsihommeleihin saman tien. Ja jos et pappaliikaa seurannut, niin Pesto 2 tarkoittaa, että molemmat saa valita yhden kartan, ne pelataan ja kartta voitosta saa aina yhden pisteen tuohon runkosarjaan. Ja kun järjestelmässä ei ole valmista valikkoa, että kartan pikannu luovuttaisi valinnan vastustajalle, niin tässä veitsikierroksella on sovittu, että Kuntonolla kun on pikannut kartan, niin Kuntonolan pitäisi nyt vaan kuolla pois. Ja varmistetaan, että Osmotar voittaa veitsirundi, saavat valinta, aloittavatko CT-nä vai terroristina. Ja jotenkin veikkaan, että kohta sieltä vaihdetaan puolia. Tai sitten on saatu semmonen. Ja se, että puolia vaihdetaan meidän hurikin, niin ei ole saatu lauantaina erikoista. Mutta kuulemma tässä divarissa jotkut joukkueet tykkää aloittaa terroristina. Ja sitä sitten ihmetellään.
Jussi Markkaselta voisi myös mennä kysymään, että jos tulee turkkilaisia sijoittajia, jotka haluaa ehdottomasti investoida isot rahat itäsuomalaiseen pikkuseuraan, niin turha epäillä mitään. Tästä lähtee pisla-kierros. Tästä aina nykii tämä CS, katsotaan. Jatkaa nykimistä, niin sit mietitään mitä tehdään, mutta hetkonen, kuntonolla ostaa vaan yhden liivit. Muuten panostetaan naatteihin. Siellä luontetaan siihen, että kyllä kaveri päähän ampuu jos ampuu. Ja tässähän aikoi lähtee yrittämään. Midi on saatu terroristeja haltuun, mutta sieltä ei oikein mihinkään päästä, kun joka suunnassa on osmottaren poliiseja. Ja sieltä sen aikoi, kun saa tarpeeksi napsutella, niin ottaa yhden Rovsardi toisen. Ja nyt on sitten Kasperi, Esperi ja Joonatan midissä jumissa. Ei pääse kyllä mihinkään. Se menee puhtaasti 5-0 ja Osmota rottaa aika helpoon pistoolikierrokseen. Mikä rankki? No feisit level 1:stä ylöspäin. Taitaa siellä 7:jakin pyöriä. Ja Premikassa varmaan 1000:sta 15:ään. Osa pelaa vaan pappaliutapelejä. Sitä varten rankit on mitä on. Ja tykkää pelata kaverin kanssa sitten jotain e-sportal cateringia tai muita. Niin rankit on vähän mitä sattuu. Kunto nolla lähtee nyt sit pelkillä pisoilla ja tää ei nyt oo se alku mitä olisivat halunneet ja ei konnektaa. Täältä pääsee hevi pääsee oikein nautiskelemaan. 3 tappoa siihen ja se ryysi pysähtyi sit siihen rampin yläpäähän. Nyt sieltä sitten saadaan se osto ja äärettömän tärkeä kierros numero 3. Katsotaan, mikä on kuntonolla iskukyky. Tosiaan heidän pikkaama kartta, niin voisi olettaa, että myös teropuolta on joskus reenattu. Ja midi jätetään täysin tyhjäksi. Täältä lähdetään luolaan hakemaan, mutta Roxardi on aika ilkeänä siinä, ei jihattara ehdi edes ampua. Ja Firetti pudottaa Janssen. Ja täältä käydään kujalta. Nyt on vähän semmonen isät vastaa pojat kyllä tässä kierroksessa. Ja se on se pommikin siellä kujalla. Pommi on B-kujalla ja viimeiset terroristit on A-mainissa hiippailemassa. Niin silloin ei oo kyllä gameplani mennyt ihan nappiin. Ja nyt pitäisi sitten osua. Toki sieltä AK löytyy, eli 1:stä päähän. Lähes. Tuli 2:sta rintaa. Jäävätkö säästämään? On kyllä minuutti aikaa, mahdoton aika. Ei siinä säästetä vaan hiippailaan, mutta nyt on kyllä tieto, mistä kaverit tulee. Niin on tuonne tosi ikävä mennä ja 40 sekuntia. Mikä se suunnitelma on? Ei, tullaan hiippailemalla sisään. En tiedä. Nyt ehkä kannattaisi vaan juosta takaisinpäin ja äkkiä hane ja 30 minuuttia pysyy elossa. Kyllä siinä nyt tulee perääntymiskäsky. Kaverit lähtee hiippailemaan taaksepäin. Näin Osmotar vie jo 3. rundinsa ja rupeaa saamaan rahaa säästöön ja terroristeillahan olisi kiva, jos voittaisi kierroksia ja saisi ton CT-rahatilanteen tosi huonoksi. Mutta se ei tapahdu tällä kierroksella. Ja nyt se on jo 2 säästettyä AK:ta, mut muuten rahat on sit semmoset 3,5 tonnia, niin tulee joku Force. Kyllä siellä Forcemaan ruvetaan. Losbonus 3400. Ikävä homma on, jos kuntonolla ei tässä pysty kierrosta ottaa, niin toi pankki menee vaan huonommaksi ja huonommaksi. Äärettömäisen kierros ja taas se midi jätetään tyhjäksi, eli taktinen valinta ei lähdettä haastaa midiä. Nyt hevi lähtee tekemään pelittelyjä. Ja
Kyllä se meinaa maksaa. Janssinen jää 16 HP:tä. Yllättävän paljon hevi siinä pystyy ottaa. Nyt Vogli. Nyt Vogli kyllä nukahtaa sit aivan täysin siihen. Pääsee ampuu mitä 10 kutia ja ei vaan. Ei saa tappua, niin Rovsardinen jäi 20 HP:tä. Oh, Firetti on päästetty irti. Ja heti on 3-0 taulussa. Ei varmasti ole sattumaa. Ja Romppa täällä hiippailee yksin midissä. Se on vähän ikävä paikka. Ja sit Jihattara häviää Firetnille. Ja nyt tää menee vähän kyllä vaan puhtaasti ampumisen piikkiin. Kultakilo ottaa yhden ja ei ota toista, kun kameramieskään ei usko siihen. Firetti otti tapoon ja Nightwing pudottaa Janssin. Nyt menee ihan puhtaasti ampumiseen piikkiin. Siinä kuntonolalla alkukierrokseen. Siinä oli kyllä hyvät saumat ottaa niitä tappoja. Pääsivät ottaa dueleita ja osassa jopa etu, mutta kun ei osu ja kaveri osuu, niin näin se menee. Antsa se, 0 tappoa 4 kierrokseen. Ei oo hän herännyt vielä. Mut nyt sai bossin. Voi olla, että tulee S-kurvetti arvostelemaan. Kuntonolla puolestaan säästää 4 dessua. Ja nyt siellä on yksi pelaaja A-mainissa. Mutta ei ole yhtään naattia mukana, niin ei siinä hirveästi myydä pystytä. Ouch. Kultakellolle jää 13 HP:tä. En tiedä, ei ole tainnut nähdäkään vielä vastustaja. Ja nyt mennään hitaasti. Kohta kun toi savu tosta häviää, niin varmaan ruvetaan räjähtelemään. Mutta tässä on Rovsardin semmonen paikka, että jos sieltä noin isolla välimatkalla 5 metrin turvavälillä tullaan kurkkimaan, niin ei käy hyvin. Siinä on paikka. Ottaa molemmat. Ja näin se rupee täältä lahomaan. Ihan tekemätön paikka. Ja siellä ei ole yksikään CT-pelaaja saanut yhtään damakea. Kaikilla täys 100 HP:tä. Nyt on niin sanotusti yhtä päätyä. Ja 20 sekuntia. Mitäs siinä? Mitäs tekisit, jos olisit Vogli nytte? Tavoite olisi saada yksi tappo ja ase talteen, mutta nyt on väärä suunta. Käy veitsellä ottamassa Antsasen. Ja näin tästä. Ei taida tietää, että ovat seurannassa, mutta Vogli yksi Antsasen olla. Ja bossi vielä varasti. Nyt täytyy sanoa, että nyt tuli härskiteko. Toihan me katsotaan, vaikka se ei kunnolla näyttäessä, niin tässä pidetään midiä ja unohdetaan ihan, että sieltähän tullaan selästä ja skadam! Morra selkää bossi talteen. Ei pysty tehdä mitään. Ne aseet heiluu valitettavasti tässä, kun on tää KTVn autodirektori. Tai jos pystyy, niin minä en osaa, mutta jaha, Antsa se suuttu. Meni tunteisiin ja kaveri suuttu oikeesti ja kävi midistä ottaa Attara ja Firjakki pudottaa Janssin. Ja se on saman tien 5-3 ja taas kuntonolla miettii, että ei tää helppoa oo. 3 vastaa vitosena. Mitäs teet? Ja siellä on Aalakin 2 pelaajaa vastassa ja Vogli on täällä bossin kanssa miettimässä. Nyt on paikka. Voi hyvä luoja. Se ei mennyt nyt ihan nappiin ja kyllä nyt tarjotaan. Siinä on kultakellolla, kyllä annetaan aikaa ampua, kun ammutaan ensi ohi, mutta kun ei konnektaa. Samaistun tietysti. Noniin, Vogli pudottaa Nightwing, mutta heavy tulee selästä ja
Tässä on kyllä on semmoinen paikka, että kyllä rompan pitäisi tämä ottaa 10x10. Kun kaveri hiipii sieltä. Ei vedä edes leveäksi ja kattele ihan eri suuntaa, mutta vähän piirtää. Siinä oli semmoista lauantaina kuvaamataitohetkeä, että ääriviivoja piirreltiin. Joo, ei voi sanoa, että refleksi, joka on nyt joku kaveri hiipii sieltä läpi ja tulee vielä piippu edellä, niin ehkä ei oltu ihan hereillä vaan. Nyt lähtee kuntonolla ensimmäistä kertaa sit tota midiä vähän haastamaan ja se on saman tien sit 2-5. Ja siitä sitten vielä. Ei siinä kukaan valoihin mennyt, mutta kun ei ammuta takaa. Nyt tässä tulee vähän mieleen, onko se Die Hard 2 vai 3 vai mikä se on, kun niillä on ne aseet täynnä räkäpäitä. Paukkupanoksia. Niin, tää rupeaa vähän näyttää siltä, että onko kuntonolalla paukkupanoksia aseet täynnä, kun ei tapahdu mitään, vaikka on nappi pohjassa. Jaha. Siellä naikuli saa sit vähän motivaatiomoraa. 30 HP:tä siihen alkuun, että ottaa vähän iisimpi. Nyt tullaan sitten alle. Tykkään tästä, että mennään voimakkaasti. Ei toi hierominen kyllä tuottanut yhtään mitään. Niin täällä on tyhjä asaitti. Donitsista löytyy naihu ja nyt tulee CT:stä loput. Siihen saadaan saput ja ei jantsa, se ei saada tapettua. Nää pitäis kyllä saada käytettyä. Voi että. On kokeillut sitä ratkaisua, en saa sitä toimimaan ja se ratkaisu ei osaa oikein seurata pelitapahtumia, jää aika paljon näkemättä. Kompromisseilla joudutaan menemään toistaiseksi. No, pommi meni ensimmäistä kertaa maahan tänään. Taas on tonttia. Täällä vasta ladataan asetta ja 36 HP:tä jää. Aika harvoin pääsee bossikaveria noin vapaasti ampumaan. Joo, se ei ole optimaalinen ja yrityksestä huolimatta en ole saanut sitä toimimaan. Ja toisaalta kun tällä hetkellä niin se ei ole, se on huonompi kuin tämä, trust me. Niin en ole lähtenyt hirveästi vielä selvittää, että mitä pitäisi tehdä, että sen saa toimimaan. Nyt saa kyllä kuntonolla sitten avaustapon. Onko ensimmäistä kertaa tässä matsissa ja nyt on hattaralla paikka, kun painaa nappia, painaa sen aikuinen kattoo ihan väärään suuntaan. Ja Vuokri on ihan valoissa ja tuleeko tästä kuntonolla ensimmäinen kierros. Vuokri ottaa toisen, pommi maahan, Antsa, se on yksin bossin kanssa, ei säästä, vai säästää. On tuolla sortin kulmilla. Ensi sano, että ei tätä voi hävitä, mutta en sano. Se on niin paljon rahaa Antsasella, että lähtee yrittää. Savu menee vähän pitkäksi. Mikä slow motion? Slow motion sidesteppi. Nyt on pommitin kateissa ja ihan se romppa se hoitaa. Kuntonolla ottaa rundin. No ootappa suti, kun joku ostaa tuon aukintaisen terroristiversion. Sit ahistaa. Herra jes. Ja pelaajien pitää sanoa, että lopettaa sen aseiden vaihtamisen reklaamisen. Täällä sattuu silmiin. Mut sit kun tulee se silmäpyssy, niin sit näette, sit ahistaa. Ai että! Kyllä se hattara ottaa Antsasen! Kapteeni itse! Pistää kapteenihattu päähän ja pudottaa minissä Antsasen ja avaustappo taas kuntonolle. Tästä lähtee tän kauden eeppisin comeback. Janssi mee naatin. Ja sit mietitään, että mennäkö vai eikö mennä? On kyllä ihan yksi. Missä kaveri? Voi vitsi, kun siellä pommikansa hiippaillaan vasta ovilla, niin
Ei Janssi mahtanut odottaa kavereita ja kultapelo sitten kattoo sen boostin, mutta ei osu. 3-3 jatketaan. Ja nyt sinne, oi että kun sinne pelkä hiippaillaan, niin siellä tehtiin dropsaan, niin jo rota toimaan, heavy putoaa. Ja ei kukaan ei kato tänne. Siellä ollaan naatit kädessä, kun pommia pläntitään. 2-2. Nyt tässä kovasti toivoisin, että kuntonolla pelaa tämän varman päälle. Ja aikaa vaan. Kohta on puolet mennyt pommista. Missä rappipelaaja on? Ei ne saa yhtään tappaa. Ei saanut tappua. Hienosti Osmottaren aikuinen Robsardi pelaa sen, että savua eteen. Toinen menee tonne luolaan, toinen ottaa kiinni siitä pommista, pakottaa kuntonolla sitten höntsäämään ja näinhän se meni sitten siihen. Tulikohan siitä otettua joku uusinta, ihan kun olisin painanut nappia. Ei täällä olla kyllä ihan vanhoissa kierroksissa. Ei ottanut kuntonolla, kyllä siinä oli hyvät saumat, mutta en tiedä, onko sitten päässyt planttimään sen verran harvemmin, ettei ole tullut treenattua noita postplantteja. Tai ei siinä kyllä hirveästi suojattu sitä. Pommi plantteja ja Osmotarkku sinne röyhkeästi meni päälle. Nyt on sitten asaitilla mähinät ja mitäs tässä tapahtuu? Siellä Naikuli on savuissa ja mennään ohi. Yhden pystyy ottamaan vaan. Ja nyt nasahtaa. Au! Nyt nasahti naattit kyllä sitten suoraan polveen. Ja siitä ne sitten lahoo. Täältä katsomosta on hirveen helppo huudella, että kun plänttäätte, niin älkää jääkö koko porukka siihen keskelle saittia seisomaan. Siihen on aika helppo sitten ristituunta ruveta pistämään. Eikö se pommikaan maahan mennyt? Rupesi ennakoimaan. Se on siellä, tai maassa se on, mutta ei ole viritetty. Se voi kuulkaa olla, että tästä pelistä ei tullut sitten lauantaina jännitysnäytelmää. Siitä vähän naattia. Nyt on kyllä kuntonolla jäänyt aivan lähtötelineisiä. Osmotar on kyllä hirmoisessa vireessä. Ja siellä on Antsasikin herännyt. Heti kun rupesi arvostelemaan, niin siellä on sitten otettu 9 tappoa sen jälkeen. 7 kierrokseen. Tästä mä nyt nykiin täällä. Toimii vähän paremmin. CS on siitä hyvä, että ei voi saada 13 kierroksen eron. Eli todellista nuori Suomi urheilua ei pääse pisteero repeämään liian isoksi. Voi voiko sinne saitille tulla yksitellen. Ja sitten ollaan jostain syystä hanuripäin saittia maloja väistelessä. Jaha, Mokli ottaa yhden, pommi olisi kannossa, lähteekö kääntämään. Nyt se on saa saitti tyhjänä minuutti aikaa, täytyy olla kuntonolalla tieto. Et molemmat on ja Osmotar reagoi. Firetti lähtee A-saitille, B-saitille jää Dropsardi. Mitäs tekee kuntonolan kaksikko? Älkää nyt liian kauan odottaa. Siitä savu pois. Ei tapahdu mitään. Tuikku löytyisi, J-hattaralta on tuolassa. Mutta lähtee kuivana haastamaan. Toki sinne jää Dropsardille 1 HP. Nythän pelimies heittäisi tuolla tuikkulan päähän, niin kupsahtaa siihen. Noin, se ei tarvitse osua sinne päin.
Ja nyt mennään ristiin rastiin. Botmi menee tänne Longin suunnalle. Ja toisaalta Firekki hän tulee sitten tuolta luolasta. Ja Firekiltä yksi valo löytyisi ja Botmilta löytyisi yksi tuikku. Ottaako ykkösenä kiinni? Ottaa! Ei! Hyvä luoja sentään! Ei! Älä laita tämmöstä! Et sä voi tämmösellä voittaa viimeistä rundia. Siinä on kyllä, siinä on tiivistetty tämä matsi kyllä 4 sekuntia. Ei se siinä meni ja polvea yrittää ampua, mutta aika isolla nyytellä meni ja näyttäähän toi hienolta. Ja onhan siinä toki tilanne, että kun 10-1 johdat, niin onhan siinä varaa sitten vähän lähteä jo yrittämään. Pahimmin tapahtuu, niin tilanne on 20. On kyllä kuntoon olla nyt tiukassa paikassa ja taas siellä ostetaan vain yhdet liivit. Ja muuten ostetaan sitten naatteja, joista on sitten osa heitetty jo pois. Ja sitten kuivana tullaan. Mikä ne kaikki naatit on mennyt? Tai sitten toi hudi. Sekin on mahdollista, että hudi ei vaan päivity ja on siellä suojia ostettu. Pelaajat on vähintään 30 vuotta. 30-50. Nyt nykii pahasti. Joo, 30 plus on meillä joitain alle 30-vuotiaita, jotka on alusta asti ollut mukana ihan erikoisuppa, mutta nekin rupeaa kyllä olemaan jo yli 30 vihdoin ja viimein. Kaikki junnut. Mites vanha on vanhin? Oliko yli 56? Muistaisin. Viime vuonna niitä listoja vähän kerättiin ennen kuin sitten ei kerätty. Niin mun mielestä kyllä yli 50 mentiin. Itse pääsin just top 10. Eli ei ole nuoria poikia. Että sit jos joku sanoo, että onpa papparefut, niin nimenomaan ne on. Papparefut on osalla, se huomaa, ei pärjää enää. Sitten vaan lähdetään ryysäämään. Hetkonen, Kuntonolla voitti sen pislakierroksen. Meni ihan ohi tässä. Ihan meni ohi kaikessa, että se Kuntonolla tuplaa kierros voittoon sai ja taas tarjotaan tonttia, mutta kun pystyykö Kuntonolla, Hevi on tosi heikkoinen, Rosarillakin on puolen lähtenyt, ongelma on se, että tiedetään missä Kuntonolla on. Savu eteen. Noin, ja nyt siitä ja ota. Ilä rupee heittelemään, älä nyt rupee heittelemään, kun se ramppi jäi ja tappaa sut. Niin ja siinä sitten kävi. Eipä siinä kyllä hirveesti, kun naattia ruvettiin heittelemään, niin aikaa hirveesti on. Ehkä tuonne olisi voinut rampille heittää ja sit vaan ottaa kiinni. Hyvä yritys! Ei siinä montaa kutia tarvii ohi mennä, kun se paniikki iskee ja sitten saakin purettua. Osmottarella sitten kevyet 10 karttapalloa. En tiedä mitä pitäisi sanoa, että tämän voisi inksata. Siellä on nimittäin kuntoon ollaan rahat rikkiä. Siellä on nyt vedetty kyllä sitten aivan S-Marketista tämä osto. Ja siinä on paikka, mutta kun ensimmäinen menee ohi ja toinen menee ohi, niin se on siitä. Kuntakilo pystyy vain yhden ottaa, mutta kun samaan aikaan kuolee ympäriinsä. Ja hetkinen, mitä tekee Janssi? Pääsee ottamaan 2 tappua, kun ei nyt siinä ei naikulikaan sit yhtään havahtunut tähän. Kun ei sen Donitsissakaan ketään ole, mitä olisi pitänyt huomioida. Rupeeko herpaantumaan? 2 vastaa 2. Pommi menee A-mainissa. Ja sieltä löytyy savu. Vielä toinen. Firekiltä löytää 1 savu. Se tulee siihen Donitsiin ja näin on sit. Kuntonolla kaverit savutettu pois. Ja pihtejä ei oo. Sieltä löytyy tuikku ja savu, et pommille saa savun. Mut ei voi hirveesti odottaa, se on pakko mennä haastamaan.
Miten siihattara, mihinkään se katto tossa? Eikö Firetti seisonut just siinä kylppiän edessä? Näin se vaan menee, 13-2! Ja jos tästä tehtäis lehtijuttu, niin kirjoitettais äärettömän jännittämien vaiheiden jälkeen, Kuntonolan joutuu tyytymään karttatappioon. Mutta joo. Ei, se ei nyt päässyt varmaan historiakirjoihin tämä kartta. Positiivisesti ajateltuna, niin tätä menoa päästään aika nopeasti tonne viikonloppuviettoon. Täytyy toivoa, että Kuntonolla löytää sitten jostain ihan toisen vaihteen tuohon vertikoon. Ja Osmotari rupeaa vähän herpaantumaan, että saadaan vähän se taistelu. Toi Kuntonolan tilastot on aika surullista luettavaa. Vogli otti 10 tappoa, Romppa 7 ja loput 5. Ja sitten kun mennään Osmottareen, niin Robsardi 20, Antsas 12, Naikuli Firetti 11 ja Hevi 10. Onko Kotkassa opiskellut logistiikkaa? En ole Kotkassa, enkä ole opiskellut logistiikkaa, mutta Helsinki-Vantaalla on työkseni tehnyt logistiikkaa 15-20 vuotta. Et kyllä tuosta niin pikku lisäpisteet annetaan sivuosumasta. Mietin, että millainen predikka me laitetaan toiseen karttaan. Otetaan me varmaan vaan pelaaja. Pelaajavertailu, katsotaan, onko, kukas me sieltä otetaan. Me otetaan Kuntonolla kapteeri J. Hattara, lähempää seurataan, mutta kurkataan vähän mainoksia ja sen jälkeen mennään sitten vertikoon kattoon, että mitä ihmettä me siellä saataisiin aikaiseksi. Tervetuloa Protsoneen. Tervetuloa Protsoneen. Tervetuloa Protsoneen. Tervetuloa Protsoneen. Protsone on ylivoimainen ohituskaista kehityksellesi. Selkeitä steppejä kehitykseesi. Valitse ohituskaista, valitse Protsone. Sinnehän meni mainoshommelit. Siellä tosiaan prediksyynistä löytyy J. Hattaran tapo, eli Kuntonolan armoitettu kapteeni, ja tilaston ikkarille tiedoksi, että Ansientis otti 5 tappua. Eli nyt on analytiikkaosastolla kova luotto, että vertikossa täytyy osua, niin ei muuta kuin sitten rock'n'rollia varataas täältä. Uudestaan vertikko, niin saadaan se ruutuukin sitten näkymään. Ja ei muuta kuin tosta mennään ja tonne päädytään. Joo, joka kausi pitää uudistua, niin meikäläinen siirsi toimiston sieltä Infernon banaanista, niin tonne Ansientin veteen. Se on mukava paikka, siinä yläkerrassa löytyy mattokauppa, jos pitää päästä lentämään ja liikkumaan. Ja sit siinä on ihana uima-alas ja siinä on vielä sit kulman takaa jatkuu se uima-alas sinne sähköhuoneeseen asti. Ja kyllä niin kuin sähkö ja vesi osuu aina hienosti yhteen. Ensimmäinen kartta meni 13-2. Tuliko täällä pelaajavaihtoja? Tuli. Hetkonen. Meillä taisi mennä serverivaihtoon. Täällä on nimittäin tullut
pelaajavaihto siellä on. Kuka sieltä ei nyt jäi pois? Machete Death tuli tilalle ja kultakilo lähti katsomaan. Minäpä lataan täällä vähän uudestaan. Siellä on tehty kova vaihto. Kultakello, kuitenkin joukkueen kolmanneksi paras tilastoissa, niin sysättiin syrjää ja tilalle tulee joukkueen sisäisen pistepörssin pahnan pohjimmainen Machete Death. Onko se yllätysveto, mikä kääntää ja kahden vuoden päästä tässä tehdään Disney-elokuva? En tiedä, tämä voi olla suuren tarinan alku tai... Sitten tämä voi olla lauantaina huumaavaa. En tiedä, oliko pelaajavaihto ennalta suunniteltu, vai todettiinko kartan aikana, että nyt ruvetaan tekemään hommia. Jortikkamaisesti pantiin kaveria koiran koppiin. Itse asiassa Hannu Jortikasta on paljon mukavia tarinoita. Silloin kun Jokereissa valmens. Mutta, katsotaan, riittääkö meillä aikaa niihin. Pappaliikan joukkueissa muuten ei taida olla semmosia, miten sitä nyt sanoisi hienosti, semmosia persoonallisia valmentajia. Et kyllähän meillä niinku valmentajia on joukkueissa, välillä tuntuu, että se on vaan tekosyy, että pääsee kattoo matsia suorana. Tai näyttää hienolta, en tiedä mitä paljon ne oikeasti valmentaa, vai onko ne semmosia, että ne on siellä se mehukattipönikkö kädessä vaan huutelemassa hävyttömyyksiä. Mut ois se komiaa, jos jollain pappaliikalla olisi semmonen ihan oikea coachi. Jos teidän joukkueeseen, ilmeisesti aika moni siellä myös pelaa itse, niin jos teidän joukkueeseen hommattaisi valmentaja, niin millainen se olisi? Olisiko semmoinen Föni Matikainen vai Masa Virmanen, Hannu Jortikka, Anna Sakkoa saatana, Harri Aho. Yksi hienoimmista valmentajista, mitä mä oon elämässäni nähnyt tässä, kun nyt tätä aikaa taitaa olla. Vähän kurkkasen, että riittääkö. Kyllähän se riittää. Tässä on vielä pari minuuttia aikaa ennen kuin peli jatkuu. Niin Espanjassa aikoina oltiin tutustumassa olympiavalmennuskeskukseen. Siellä niitä kolme on, missä olympiatason urheilijat ja huiput harjoittajat. Niin siellä oli tämmönen voimistelija tyttö, joka oli ihan maailman huippuluokkaa. Ja oli niin kuin myös aika näyttävä nainen. Eli aika paljon Instassa tienasi rahaa ja aivan huippuakka. Tää oli vuonna 2006 muistaakseni. Niin se reenasi isossa salissa, se valmentaja. Oli semmonen, että jos olette nähnyt jotain sketsisarjoja, missä on joku semmonen venäläinen pöhöttynyt lihava mies. Hyvin epäsiisti. Niin oli semmonen ja siinä oli semmoset punaiset verkkarit. Tiedätkö semmoset, mitä venäläisillä mafiosoilla on. Ja järjetön kuntaketju. Epäsiisti parta, semmonen, että varmaan vetää niinku brenkkuja alkoholin joka päivä. Ja se istui siellä seinää vasten ja veti järjettömän paksuun sikariin ja murahteli sille voimistajalle. Ja se voimistajan tyttö vaan siinä reenas sitten edessä ees taas. Ja mä katsoin, että näköjään ammattimiehet on ammattimiehiä. Että maailman huipputasolla niin tämmösiä meemejä täällä pyörii.
Viidi olisi kyllä kova valmentaja. Sanotaan, että kun homma ei suju, niin kyllä rupeisi tapahtumaan. Nyt katsotaan, rupeako täällä tapahtumaan. Kunto nolla, pelaaja vaihto, ei mitään paineita Machedetetille, mutta harteilla se on. Mappi piste. Ja pisla kierrokseen mennään. Ja ei. Voiko toi hudi pitää paikkansa, ettei kuntoon olla yhtään suoja. On, siellä on pakko olla suojat ostettu, koska naattejakaan ei enää oo. Hudi ei vaan toimi. Sitten ammutaan vähän sinne sun tänne, mutta menee vaan osmottare suuntaan. Kyllä sit kaikki tapot. Siinä ei kauan nokka tuhise. Toinen ampuu kovempaa. Ja toisella edelleen paukkupanoksia pyssyt täynnä. Osmotar ottaa ensimmäisen ja CT-nä tää on vaan murheellista. Seuraava säästetään. Sitten saadaan raavittua ostoa. Jos se hävitään, niin sitten äkkiä loppumatsi vaan säästetään. Enää puuttuu se, että joku Alepa rupee sponssaamaan pappista, niin saatais jokas ekorundi Alepan mainos pyörimään tuohon alas. No, siinä on paikkaa, mutta näistä pitäisi ampua kyllä päähän. Aika äkäisesti. Se on kierros oli saman tien. Kaks vastaa vitonen. Joo, tasaisella tahdillahan, niin tässä mennään yli 10 niin, että heilahtaa. Nyt tulee sitten tosi iso kierros. CT saa ostettua, ei saa ihan täydellistä ostoa, mutta saa oston. Jaha, hattaraustaa pesari. No niin. Nyt tulee statementti ja midi. Pesarilla midi. Täältä tulee terroristit sitten. Kolme aalle ja kaksi menee B-rappusiin ja siitä vedetään vaikka savuista nyt romppa. Savuista romppa, kun on siellä yksi haastamassa, ei ole kukaan auttamassa, eli en tiedä miten paljon nyt kuntonolla puhuu ja sopii asioita, mutta vähän on siinä, että kun yksi tekee ja muut ei auta, niin ei pärjää kolmeen vastaan mitenkään. Niin hattaraa pesarinsa vienyt tähän ja siitä kohta pääsee naattimaan. Ei pääsekään. Ei, hevi tulee ja tyhjää koko saitin. Jans mietti, että famas pihdit liivittyy, nää nyt vaan pitäis säästää. Sen sijaan siellä hippaillaan sitten aukealla. Tässä tulee tää, että sieltä lähdetään haastamaan ja tässä vaiheessa ei lähetä suojaa, vaan jäädään siihen samaan paikkaan ampumaan, niin totta kai siihen ammutaan. Ansa se ostaa bossin ja kuntonolla säästää paitsi vuokri ostaa sitten revolveri noin vähän näytetään ja vähän tarraa siihen. Nyt siitä vähän highlight. Yhden veitsitapon on ottanut nyt kun pudotat Piretti ykkösellä niin highlightteja saadaan. Täällä tullaan aika helposti midistä yhden valon voimin. Ja vähän ylemmäs tähtäintä. Siinä on paikka, mutta ei ihan osu päähän. Ei siinä Hevinen jakko 12 HP:tä, aivan ei riittänyt. Ja nytkään J-Hattanalla käy huonosti. Ei käykään. Ei eni Hevi reagoida, J-Hattanalla. Menee sanat sieltä siinä. J-Hattanalla ja kolmannen tapponsa. Ainakin päästään predikkaan jännittää, koska näyttää siltä, että ei auttanut pelaaja vaihto. Romppa ostaa bossin. Se on niin, että jos Osmotone lähtee syöttämään, niin tuolla yhdellä bossilla kyllä kääntää rundeja sitten, kun rupee osumaan.
Ja mihin se viedään? Sinne B-saitin perukoille se bossi viedään. Ja Wolfin pudottaa Heavy. Nyt Heavy lähtee vähän urheilemaan. Ja mitäs tää tapahtuu? Firekki on B-rappusissa pitämässä mekkalaa ja... Siellä on sitten A-saitilla Antsase ja Drobsardi työstämässä. Mihin se romppa sen ampu kertoo, että täällä backsidella se bossi on? Ei, Firekki ei vai lähteekö haastamaan? Ei, on se rappus täällä päässä ja lähtee pois. Toteaa, että ei ole reilut jaot. Ja A-saitti lähdetään työstämään. Ja missä ne A-saitin puolustajat on? Hetkonen! Eihän täällä ole kuin hattara A-saitilla. Ja nyt käy kyllä hattaralle kylmät. On semmoisessa paikassa. Vuokin pystyy pudottamaan Nightfallin treidillä ja... 4-3 kuntoon alan etu, mutta sitten Antsa se tulee ja tasoittaa 3-3 pommi maahan. Romppa pudottaa Thompson ja siinä on paikka, ja kyllä Jans pystyy ottamaan sen. 3-1 ja siellä on Antsasilan bossi kädessä, niin nyt kun porukassa menette, no ei tarvi mennä porukassa, kun Jans käy hakemassa. Ja Jans ottaa nyt taas roolia. 2 tappua ja bossi talta ja nyt löytyisi tuplan bossit sitten seuraavaan rundiin. Antakaa hattaralle se bossi. Kuntunolla ottaa kierrokseen terroristien pankki on kyllä siinä mallissa, että vielä saa muutama rundi hävitä, että se putoaa. Mitäs meillä on? Vuokni ja Antsa se taistelu. 3-3 mennään. Ei saa hattara bossia, mutta sai pesarin. Win-win. Nyt työstetään B-saittia ja sieltä pari pelaajaa menee midistä. Näyttäisi olevan Antsas ja Drobsardi. Ja loput tulee täältä rappuisen pitkään. Nyt hattaralla on mahdollisuus putsata koko midi tästä pesarilla. Ei nähnyt. Vai näkyykö, mutta ei. Ei kyllä painanut mitään. Romppa tasoittaa tilanteen 4-4. Ja nyt Drobsardilla rupeaa piirtää. Jans pystyy tappamaan. Jää tosi heikoksi. Ja Heavy ja Antsa se ottaa molemmat yhden. Näin se 4-3 vaihtuu 2-4. Pommi kytittää B-saitia. Täällä ollaan midissä ja... Vuokki on säästämässä A-saitilan bossia. Massete lähtee kyllä rampona sit etenemään. Kyllä se vaan menee sinne. Tappua ei ota. Näin se on 5-1. Piu. Tässä on hattaran paikka. Nyt ei, kato ei reagoi. En tiedä mihin katto vai sattuko just kattoo minimappia tai jotain, mutta... Ei kyllä tullut mitään reaktioa, vaikka kaveri sieltä savun takaa kattoo. 5-1. Haastavaa on. Hattarana 3 tappoa ja se voi olla, että tässä ei riitä kierrokset ottaa sitä 10 tappoa. Ai niin hei, me unohdettiin kattoo highlightti, missä torpeksi näkyy tuossa mappien välissä. Mulla oli semmonen kutina, että nyt jotain tästä jäi puuttumaan. Pahoittelut torpeksi, että sun highlightia ei nähty. Se kyllä käsikirjoituksessa luki, että se highlight numero 4, niin pyöräytäpä se menemään. Mutta ei me sitä enää ehitä kattoo. Sori. Mitäs täällä tapahtuu? Kunto 0 ja 2-3 tilanteen saanut aikaiseksi.
pommi tulee B:lle, mutta kun nää kuntonolan CT:t on molemmat tuolla midin suunnalla. Ja siitä putoo sitten Vogli. Ja se on Hattara taas yksin miettimässä, että pitäisikö säästää vai pitäisikö vaan huutaa vataa ja lähteä ottamaan highlightteja. Säästämään lähtee. Mutta nyt olisi kyllä Hatteran bossi. Matsin jälkeen lähtee kuulkaa haastattelun, mutta haastattelun jälkeen laitetaan toi highlight pyörimään, niin sitten tämän huippujännittävän matsin jälkeen, kun pitää vähän hengähtää, niin voitte katsoa siellä. Torpeksi ottaa siinä 4 tappua. Taivahan tosi. Osmo tarmenee 6-1. Ja mikä se on CT-rahatilanne? Ja se rupee losbonukset ollaan tapissa jo ajat sitten, että näitä lähes täysiä ostoja siellä saadaan. Jaha. Janssi pistää sitten vähän eksoottisempaa asetta tuohon kainaloon. Tästä ei nyt jännitysnäytelmä tuu ja siinä on Voknin paikka. Ei saa yhtään tappua vaikka pääsee ja sitten romppa vaan. AK vastaan bossia ihan satanolla. Ei naikuli 100 HP:ta edelleen. Nyt Ihattara ottaa kyllä helpon. 4 tappoa. Ja siellä ollaan Naatti kädessä. Voi ottaa yhden hetkonen 3-3 ja Antsa, siellä on 2 HP:ta. Siinä on paikka, mutta kun on tähtää jossain aivan väärässä paikassa, se ei tuu seinästä se kaveri. Ei siinä saada, Antsa, siellä on 2 HP:ta ja ei sitä vaan saada tapettua, eikä siellä saada ketään tapettua. Näin se Osmo tarvii senkin kierroksen. Tää on vähän kuin katsois semmoista jotain divarifutista tai lätkää, missä kyllä toisella on maalipaikkoja, mutta sitten aina vedetään metri tai 2 ohi maalista tai ei osuta koko pelin välineeseen, niin vähän semmonen, ei nyt ahdista, mutta vähän se silleen tuntuu pusertavalta sisimmissään, että paikkoja ois. Se ei ole pienestä kiinni. Nyt täältä tullaan sitten Firetistä yli. Pystytään kapitalisoimaan. Siellä on tupla pesarit. No ei. Romppa ei saanut mitään aikaiseksi. Toki heavy pehmitti, jotta kaverit pois. Tuleeko sit se hetkinen? Mitä siinä tapahtuu? Ottiko masseteen seinä läpi yhtäkkiä 70 vahinkoa? Eihän se ei osunut siihen. Mutta missasi jotain ja miten se pommi menee maahan, vaikka sieltä tullaan ampumaan ja taas on sitä tonttia. Nyt on Massetella sitten. Yksi vastaa 3 kruntsin paikkaa. Ei siinä nyt säästää kannata, mutta on ihan eri puolella kartta. Karmeeta ravia. Nyt tullaan ihan rakona ja siinä on paikka ja piirtää, mutta ei saa Antsa se tapettua. Oi vitsi, kun oli hyvä paikka pudottaa bossipelaaja. Ja nyt röpsettää. Nyt siellä on vedetty se ramponauha päähän ja laitettu haisemaan. Tässä on, mistä se vahinko tulee? No, nyt on minimappi tässä replayissä niin pieni, että en nähnyt, että oliko se joku Naatti vai vai mikä ihmeen sirpale sieltä osu. Ihmeen pehmiäksi meni. Jaha, 8-1. Kunton olla joutuu forseemaan vaan forsen perään. Niin se meni siitä pressusta läpi, vaikka mun mielestä se ei ollut kyllä siellä päinkään, mutta tuuri käy. Unohti painaa nappia, mutta saa sit toisen mahdollisuuden. Janssi pudottaa naikulin. Ja nyt Ihattara sitten. Miten sinä voi kaveri tulla savusta läpi ja ampuu ensimmäisenä?
Ja tää tulee metrin piippu ennen ukkelia, ennen kuin se näkee mitään. Ja Atsa se ottaa siitä helpon. Missäs pommi on? Jaha. Se on siellä alhaalla ja sitä lähdetään viemään ilmeisesti kohti B-saittia, koska siellä on Hevisen puhdistanut ja täällä sitten otetaan ja siinä käy vähän niin, että kun tähtäintä ei hirveen hyvin tuohon alas saa. Itse asiassa viime viikolla kun kävi striimissä sama, että kun tuolla Nuke-ventissä niin oltiin päällekkäin, niin ei pystynyt ampua ylöspäin. Pääs alhaalta ampuu suoraan nyyteelle, mutta kun sitä tähtäintä ei saa ihan suoraan ylöspäin. Kyllä minä olen hereillä. Omasta mielestäni ainakin. Kyllä minä hereillä olen. Saakohan Jan säästettyä, jos siihen jää pyörimään, niin voi olla, että ei saa. Just selviytyy. Sitten tulee tämä. Kyllä nämä mielit olis varmaan tähtäintä painaa alaspäin, mutta kun ei pysty. Se ei mene. Yhdeksän yksi. Kunto Nola ottaa tässä vaiheessa taktisen aika lisän. Tästäkö se eeppinen kampetti lähtee? Jaha. Romppa ostelee sitten. Lauantai-illan ilotulitusta. Astetta isompaa jytinää tiedossa. Mihinköhän menee, kunhan tuolla midiin vai mihin? Siinä taitaa olla kierroksen iso jännitysmomentti. Ja taas mennään. Ei, se viedään A-saitille se. Jytkytin. Ja täällä massete lähtee kattomaan, mutta ei saa naipuja, vaan vie voiton, mutta Vuokni tasoittaa 4-4, pudottaa Pirekin midistä ja nyt on rompana sit paikka. Kunhan vaan kameramies näyttää meille, mitä siellä tapahtuu. Ja siinä. Ei saanut. Ei saanut tappoon asti. Tuo on siitä kiva pyssy, että sillä voi se prefire aloittaa 3 sekuntia etuajassa. Siinä jos vaikka pressun takaa haluu tuon kulman prefirettää, niin sä voit aloittaa hisseillä jo painaa nappia. Vuokki saa 1-2, mutta nyt hetkonen, nyt Antsa se kyllä jää pommikädessä sitten ihan kiinni. Romsandri 15 HP, nyt on kun... ei oo. En ehtinyt edes mapista katsoa, että missä mennään. Selästä päästiin ampumaan, näin Osmotar vie sitten senkin rundin. 10-1. Ei se ole kuntona ollaan, kyllä tänään lähtenyt, ei sitten yhtään. En tiedä, oliko lauantai-illan prime time sitten liian isot paineet. Ja niiden alla murruttiin, mutta kyllä tämä kaukana on kuntona ollaan normitasosta. Siellä on kuitenkin tällä kaudella kuntona ollakin yhden voiton ottanut ja pari tasuria pelannut.
Niin ne vaan putoo. Tuttu tarina. Kaikki duelit menee osmottaren suuntaan ja sitten no lopussa yksi kuntonolla kaveri. Masterit ottaa yhden tapon päivän ensimmäisensä. Mutta ei ota toista. Se on totta, että siellä 36 röntgeni, Herofi, X-Kultti ja SD Gaming tykkää siitä, että Osmotar vie 2-0. Toisaalta sitten siellä sarjataulukon yläpäässä Kioskin pojat ja Team Servu ei tykkää siitä, koska Osmotar nousee sitten sarjakärjeksi. Eli tässä on ensimmäiset askeleet top kolmosen ja toisaalta viimeisten kolmen pudotuspelipaikan taistelun suhteen. Huomennahan se sitten jatkuu. Siellä on monta matsia ja ihanasti menee ristiin rastiin pelit. Niin ensi viikolla ollaan sitten aika paljon viisaampia, että mihin tän divarin nää mähinät tulee päätymään. Ehkä huomenna tän divarin helmenä on X-Kuntin ja Herofin taistelu molemmat. Pudotuspeli viimeisellä paikalla 7-8 yhden pisteen ernolla, niin siinä otetaan sitten niskalenkkiä. Jaha! Nyt Walkie suuttuu, ottaa siitä pari hedua, mutta sitten ei enää riitäkään. Vielä konttaa lisää. Tässä on kuntonolla, kun on viemässä pisla kierrosta ensimmäistä kertaa tänään. Oliko niin, että Servu ja Kioski pelaa vielä keskenään? Ei, mitäs nyt mitä täällä nyt tapahtui? Muuta hävisi kaikki. Kyllä se on Team Servu ja Kioski. Hetkone. Tää pislaha piti olla, oliko se 1-4? Ei, 1-3. No kyllä se Vokki se hoitaa. Uhu. Minä pidin sitä niin selvänä, että rupesin katsoa täältä, mitä pelejä pelataan. Tässä on se, mikä avaa rundin. Vihdoin ja viimein rupeaa osumaan päähän siitä ensimmäinen ja siitä toinen, niin näin helppo tää on. Kuntonolla ottaa toisen rundin, saa Hattaralaan 6 tappoa. Kyllä tästä vielä jännäksi saadaan, lähinnä se meidän predictioni. Muutama rundi pitää Kuntonolla voittaa, että tästä saadaan jännä kierros ja Masset ei saa kuin yhden tosta. Ai että. Siitä saa osoittaa ja kaveri taas se ottaa yhden. Ja otetaan toinen, 2 vastaa 3. Tekis mieli sanoa, että Kuntonolla pitäisi olla aika hyvä tilanne tässä, mutta. No kyllä Hattara voittaa tän. Ihan hetken jännitti. Firetki 1 vastaa 3. Onks tietoa? Tulee rampi. Ei tukka rampi. Lähtee säästämään. Näin Kuntonolla ottaa 3. rundinsa. Hattara otti 1 tapon. Joo. Parastahan on se, että saatais viimeisellä kierroksella meillä hyvät panokset peleihin. Mitäs siellä on ihan viimeisellä rundilla? No siellä on SD Gamin ja X-Kultti. Todennäköisesti voi olla, että siinä ratkaistaan pudotuspelipaikkoja. Muuten sitten ei ehkä olekaan. Toki X-Kultilla on myös Kuntonolaa vastaan, eli jos pudotuspeli kaaviota tässä katsotaan, niin jos kävisi niin, että Hero voittaa Kultin huomenna ja sitten seuraavaan Kuntonolla vastaa Kultti, jos Kuntonolla sen voittaa, niin sitten olisi tasapisteessä X-Kultin kanssa. Yksi toista kolme. Highlightteihän saa kuka tahansa ehdottaa. Ja mitä Hevi tekee? Mitä Hevi tekee? No kyllä se näkee. Nyt ei ole yhtään valmiina, että siinä on sisäkulmassa joku myyri ja romppa unohti ampua. Loppuko kudit? Ei voi loppua, kun ei ole vielä ampunut edes. Muutama kudi päästänyt.
ja näin kuin voittaa. Hätäinen kameramies vaihtaa kuvakulmaa ennen kuin tapahtuu jotain. Näin ne terroristit vaan taas vähenee. Se on J-Hattara 1. Mies, mäkkäri ja unelma. 7 tapossa. 3 pitäisi ottaa ja 12-3. Sinänsä karttahan meni tiukemmalle kuin ansientti. Nyt Osmattarnella on vaan 9 kartta ja ottelun palloa tähän väliin. Kovasti porukkaa on se rampille menossa, siellä on savu edessä ja lähdetäänkö syöttämään. Oi oi. Nyt troppa päästy kyllä siinä äänen. Ja antsa se, miten ei saada tapettua, ei saada. Kaikki on aivan valoissa ja tässä on seuraava, se menee kyllä nyt Walking suuntaan. Pystyy Firekin pudottaa Tekki 9. Avaustappo, mutta siellä on Rompalla 20 HP:tä ja Vuokkilla 10 HP:tä on pehmeitä ja nyt on tieto Hattarasta. Hattara pudottaa Dromsardin. 8 tappo, 5-3. Tästäkö se lähtee? Ja täällä lähdetään reagoimaan B-saitille, kun sinne heitettiin hämysavu. Pommi on A-rampilla ja jaha, Heavy pudottaa sitten 2. Ja pudottaa vielä romban ja miten on nyt, yksi mies tuhoaa koko unelman. Ottaa vielä 4. Hakeeko S:n? Hakehan se. Ja näin Heavy ottaa viimeisen kierrokseen vielä S:n siitä. Pikku statementtina ja ai että. Hattara taisi jäädä, jääkö 8 tappoa. Vai 7. Joka tapauksessa alle 9,5. Mepäs tehdään kuulkaa nyt täällä sitten niin, että pistetään mainokset pyörimään. Ja minä lähden etsiä, että saadaanko haastateltavia. Ja sen jälkeen sitten pääsette katsomaan Mr. Torpexin noita highlightteja. Pieni hetki. Tervetuloa Protsoneen. Tervetuloa Protsoneen. Tervetuloa Protsoneen. Tervetuloa Protsoneen. Protsone on ylivoimainen ohituskaista kehityksellesi. Selkeitä steppejä kehitykseesi. Valitse ohituskaista, valitse Protsone. Noin, sinne meni mainostelut ja studioon on saatu sitten kuntonolla kapteeri J. Hattara ja Osmottaresta sitten Naikuli. Ei muuta kuin tervetuloa. Kiitos. Mitäs kuuluu? Ei tässä, mukavaa lauantai-illon CS. Joo. Niin kuin numeroit parempi peli. Numeroiden valossa niin ihan ei päästy sinne kauden jännittävimpien otteluiden pariin. Mitä J. Hattara, mitä tapahtuu?
onko tämä kuntonolan taso vai mitä ihmettä tänään tapahtuu? Kyllä, mä sanoisin, että tämä niin kuin on se meidän taso ainakin osmottareen verrattuna aika lailla tämä. Teitte pelaajavaihdon, oliko ennalta sovittu vai viime hetken yritys kääntää hommaa? Se oli vähän ennalta sovittu, että tulee pelaajavaihto. Piti mennä toinen vaihto, mutta tehtiin nyt sitten näin päin, että vaihtui vielä se, mikä vaihto tehdään. Et meillä on vähän sellainen kaikki pelaa -periaate ollut, niin noudatettiin taas sitten. Mites Naikuli, teidän vinkkelistä hommahan meni aika kivasti. Joo, meni ja ehkä jopa vähän, niin kuin tuossa puhuttiin, niin numeroita parempi peli oli, että aika pienestä varsinkin Vertikossa semmoinen kierros oli kiinni, että tänään vaan oli semmoinen päivä, että osuttiin melkein kaikki ja ehkä tuntui vähän siltä, että meidän tapa pelata pääsi yllättämään ehkä ansientissa. Vertikossa ei sitten hommat lähtenyt oikeastaan sen paremmin käyntiin. Toki siellä kuntonolla sai kierroksia ja monta kierrosta, missä päästiin jännittämään, mutta sitten viime hetkellä se vaan kääntyi. Miten nuo mappivalinnat? Oliko kuntonolla helppo valinta, että mitä lähdetään pelaamaan vai joudutteko oikein pohtimaan, että mitä otatte? Kyllä me sitten vähän mietittiin, että mikä se meidän toinen bänni on, mutta ei oikeastaan muita me ei mietitty kauheasti. Meillä oli tuohon Vertikooniin tuolla chatissa prediksyöninä, että monta tappua Hattara ottaa tähän toiseen karttaan ja oli analytiikkaosasto pistänyt raja 9,5. Aivan siihen ei päästy, vaikka pesarilla pääsit pelaamaan. Mites tyytyväinen on omaan peliin? No, siellä oli muutamia ihan hyviä rundeja. Ja kyllä mä kyllä se Vertigo sujuu suhteessa paremmin kuin odotin. Sanoisin, että se 9,5 oli aika antelias tällä tasolla pelattaessa. Joo, se pistetään palautetta tuonne analytiikkaosastolle, mihin on rajat laitettu. Osmottarilla niin Vertigo meni kans hyvin ja hommathan sitten päättyi Hevin S:ään. Mimmonen meininki teillä oli voisessa, kun Hevi otti S:n viimeiseen rundiin? No, kolmen kohdalla ruvettiin kehottamaan, että otan nyt kun kerran aloitit ja kyllähän ei melkään tässä liigassa liikaa S:ää tuo, niin kyllä se aina kiva on ja yleensä. Tai taitaa olla vasta itseasiassa koko kauden toinen, että tämä oli oikein niin pelaamalla pelattu ja ihan oikeaan osoitteeseen. Hevi oli todella hyvä Vertigossa. Ja ehkä meillä tuli yllätyksenä vähän se, että mentiin Vertigoon, että odotettiin jotain muuta, että ansientti oli vähän semmoinen, että sen varmaan pelataan meidän tai kuntonollan toimesta, mutta Vertigo, se, että tavallaan päästiin Vertigoon, niin oli meille yllätys. Siellä on 20 divarissa tuossa kovat väännöt, että kuntonolla niin pääsee jännittämään nyt, miten noi muut pelit menee ristiin rastiin. Ja siitä viimeisestä pudotuspelin paikasta niin teilläkin vielä on taistelu edessä. Ensi kierroksella taitaa olla jo X-kulttia vastaan, missä on isosti pisteitä sit jaossa ja toisaalta Osmotarni. Te menitte nyt runkosarja ykköseksi ja siellä huomenna Kioskinpojat ja Team Servu pelaa sitten keskenään. Eli vähintään jompikumpi pääsee tasoihin tai molemmat. Niin. Voittaako Osmotar runkosarja? No mä en ole tutustunut sen tarkemmin, että mikä vaaditaan siihen, että se kaikki kolme ollaan tasoissa. Mutta mulla on vähän semmoinen fiilis, että ne pelaavat tasaan ja sitten ruvetaan vertailemaan rundeja ja niin poispäin. Niin katsotaan sitten, että miten pelaavat tasaan. Ja mehän pelattiin sekä Servun että sen Kioskin poikien kanssa 1-1, niin ei päästä siitä katsomaan, niin sitten päästään tekemään kaikennäköisiä hauskoja yhteenlaskutoimituksia. Mites kuntonolla pudotuspelipaikka on vielä saavutettavissa, vaikka vähän vaikeaksi meni tämän pelin jälkeen?
On varmaan tyhmä kysymys, mutta löytyykö vielä joukkueelta uskoa? No, me ollaan tässä jo muutama rundi laskeskeltu, että pitää vähän ylisuorittaa, että pääsee sinne, mutta yritetään nyt ainakin. En tiedä, mielintekis toivottaa onnea, mutta kun siinä on oma joukkue kampeamassa samoista pisteistä, niin nyt asetatte mut tosi pahaa paikkaa tässä. Niin sanotaan näin, että... Siitä tulee tiukkaa. Tulee tiukkaa. Katsotaan kuka on servulla ja miten, mutta ei muuta kuin hyvät mähinäthän me siitä saadaan aikaan ja kivan tasainen divari. Hei! Vielä olisi lauantai-illan viimeinen hidas, mihin menee terveiset, ja jos kuntonolasta J. Hatter aloittaa, mihin teidän terveiset menee tänään? No, siellä oli muutamia tiimiläisiä, nykyisiä ja entisiä, kaiketi katsomassa, niin toivottavasti oli mukavaa tai viihdyttävää katsottavaa. Mites Osmotar? Lauantain terveiset. Lauantain terveiset äidille, sitten protokollipäälle ja eritoten Esko Ilmarille, joka on säveltänyt Osmotar tunnusbiisin. Ja sitten sen lisäksi kaikille vihukoodaa Servelin Naikulin faniklubille. No, tunnusbiisiä ja faniklubia ja varmaan pelin jälkeen mitään kriittiä, kaikkia löytyy. Kyllä, kaikki on. No niin, minä lähetän vielä Anopille terveisiä tästä ohi mennä, kun kerran mahdollisuus tuli. Niin ei muuta kuin loistavaa lauantaina jatkoa ja saadaan divarista hyvät mähinät vielä parilla viimeisellä viikolla. Kiitos peleistä ja kästistä. Noin, ja nyt se luvattu highlight vielä loppuun, eli jos siinä pistätte jalat pöydälle ja hetkosen hengähdätte ja nautitte vielä eväistä, mitä jäi, niin tässä tulee, ja tässä highlightissa iki ihana torpeksi ja 4 tappua. Tätä kannatti odottaa koko 1,5 tuntia. Minä kiitän. Huomenna jatkuu, tulee mestaruussarjaa ja katsotaan, löytyykö jotain muita hyviä, jänniä matseja. Siellä olisi muun muassa toi Herofia X-kuntin välinen taistelu, niin jos ei muuta löydy, niin ajetaan ainakin se, niin saa kaikki jotain jännitettävää. Mutta huomenna nähdään, mitä ajetaan, missä ajetaan, milloin ajetaan. Nyt lähdetään ajamaan kohti lauantai-iltaa.